Tervehdys taas kaikille jonneille. Se on teidän vapahtajanne Jusu tässä taas. Teitä tilaajia on ropistu tässä viikon sisällä taas aika reilusti, eli tervehdys vaan kaikille uusille katsojille. Mä tuossa pari päivää sitten kysyin Snapissa, että kuinka moni teistä on seurannut mua parista tuhannesta tilaajasta asti, ja täytyy kyllä sanoa, että tosi moni on seurannut mua tosi pitkään. Ja nää nyt ei ollut pelkästään semmosia, jotka vaan sanoo, että ne on kattonut mua pitkään, vaan ne pysty kertomaan, että mikä oli eka video, minkä ne katto multa, ja millaista kontenttia mä tein silloin aikanaan. No mutta höpinät sikseen, hypätään suoraan videon aiheeseen. Tänään me taas luetaan hassun hauskoja Instagram Direct-viestejä, joita te olette pistäneet mulle. Here we go! Miksi tämän päivän video viipyy, saatana? No tässähän mä sitä koko ajan teen. Kello on 3.55 aamulla ja mä vaan editoin täällä videota. Aku Suominen reagoi tarinaasi 100. Valitettavasti mä en enää pysty katsomaan, mihin tarinaan Aku on reagoinut, mutta se oli varmasti jotain hyvin tärkeää. Kiitos Aku. Jotain vammaisia viesteitä. Tässä kommentteja jättävä on eräs Jusun fanikäyttäjä, johon kirjoitetaan erästä hauskaa fanfiktionia musta. No, siitä on itse asiassa tulossa joskus tulevaisuudessa semmonen hienosti Vegasilla animoitu tarinavideo, mutta siinä varmaan menee vielä 1 tai 2 ikuisuutta, kun siitä tuli kuitenkin joku 15 minuutin pituinen ja no, animoinnissa menee ikuisuus. MP et nipan hei hei, kesä on striimannut ja Spotify yhteensä kultalevyn verran. Tämä on 5/5 uutisia, nimittäin kyseessä on oikeesti aika hyvä biisi. On vaan aika huvittavaa, että yksi kesän 2020 hittibiiseistä oli joku Niilo 22 remiksi. Kadujura vastasi tarinaasi Karvinen. Miettikää, että koska mä en pysty enää näkemään noita vanhoja tarinoita, me ei saada koskaan tietää, mitä Kadujura tarkoitti tällä. Tässä Valtteri on lähettänyt minulle kuvia Saabeista. Kiitos, Saab on hieno auto. Tosi lepkit xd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 . Miettikää, että jotkut ihmiset oikeesti lankee niihin spämmisähköposteihin. Tai siihen, että joku pistää My Storyin, että jakamalla tämän tarinan saat maagisesti omalle tarinallesi katsojia ja paljon snapscorea. Mä en ymmärrä, miten joka vuosi on uusia ihmisiä, jotka menee uudestaan halpaan tämmöiseen paskaan. Eikä se mä oon nyt oikeastaan muuten kiinnostais paskaakaan, mutta kun mulle spämmitään ihan vittusti tämmösiä postauksia joka päivä. MP Nakit. Kyllä teidän pitäisi tietää jo mun nakkisyväanalyysistä, että mitä mieltä mä olen näistä saatanan palleroista. Niiden kaikki ominaisuudet on niin vittun oksettavia. Hyi vittu, miten kukaan voi syödä nakkisyväanalyysistä? Keja. Näin sut äsken ja sit monta soittoa aika random XT. Tämmösiä burgereita tulee aika paljon, jotka ei uskaltanut tulla kadulla sanomaan moi, mutta sitten jälkeenpäin tulee kertoon IG-diressä tai kommenteissa tai Snapchatissa tai missä vaan, että ne näki mut. Mitä tämmöseen ees oikeesti pitäis vastata? Kiva. No, itse asiassa siinä oli kaikki direviestit, mitä mulle oli lähetetty. Tulipa tästä videosta lyhyt. No, mä voisin vaikka exposata muutaman tubettajan tähän nopeesti. Ihan ensi alkuun mä näin, kun Myntsä joi Megistä sen videon. Ja mä kysyin siltä diressä, että missä on ES, mutta mut vaan jätettiin luetulle. Myntsä siis aivan varmasti tajusi tehneensä suuren erheen, eikä edes uskaltanut yrittää vastata mulle. Tässä on viesti V-partilta. Miten hän edes kehtasi sanoa jotain näin rasistista ja törkeää? Tässä näemme, että Juha Place on asiamies. True alfat ei käytä emojei, vaan vanhoja kunnon hymiöitä. Mitä Möls ja Mopot tarkoitti tällä? Onko kyseessä kenties rasistinen natsiteltta? Voiko tähänkään tubettajaan enää luottaa? Tässä minä esittelen isoveljelläni Hurhurille hienon kuvan kilpikonnasta, jonka piirsin aivan itse. Ja hän kehtasi vastata, että ok, Hurhurin ura on nyt virallisesti ohi. Mutta eiköhän me olla luettu jo tarpeeksi Instagram-kommentteja. Huomenna tulee varmaan jotain vähän eeppisempää videota, kello on nimittäin jo kohta 5 aamulla, ja mulla alkaa olemaan aika väsyneet setit, ja mä vaan koitan saada täksi päiväksi jotain videota ulos. Toivottavasti te nautitte, muistakaa tilata ja tykkäillä, niin tälle kanavalle ilmestyy ehkä jopa joka päivä uutta videota. Hei hei lapset!